Jaahas, mitäs me ollaan menossa tekemään? Ai me hypätä. Joo, no niin, jännittääkö vielä yhtään? Pikkusen. Pikkusen täytyy, ei se muuten kiva olisi. Nimenomaan, nimenomaan. Ei mitään hei, mennään, vetää hyvä hyppy. Se tehdä. Oi vitsi! Mennäänkö ylös? Eikö sä irrota? Mä irrotan sitten. Mimmosta se oli? Eka kertaa hieno. Oi jees. Mahtavaa. Totta kai, kuuluu asiaa. Kuinka korkealta oli? Kattokas kameraa. Oltiin 4. kilometriä. Saakaa, muikku. Muikku. Hei, onneksi olkoon ekas taskuvarjohypys. Päällikkö, kiitos. Onneksi alkaa.